Aiemmin jokaisella Euroopan unionin maalla oli oma rahansa. Tällä hetkellä 19 EU-maata käyttää yhteisenä rahanaan euroa. 338 miljoonaa eurooppalaista, euron kanssa entistä vahvempia. Euroopan keskuspankki ja euroalueen maiden omat keskuspankit pitävät huolta eurosta. Ne laskevat liikkeeseen euroseteleitä. Euroopan keskuspankki sijaitsee Frankfurt am Mainissa, Saksassa. Muut keskuspankit sijaitsevat kukin omassa maassaan. Suomen pankki sijaitsee Helsingissä. Setelien etusivulla näkyy ikkunoita tai porttikäytäviä ja takasivulla siltoja. Toiset niistä ovat vanhoja, toiset taas uusia. Setelit ovat arvokkaita, siksi rikolliset yrittävät väärentää niitä. Onneksi euroseteleistä näkee helposti, ovatko ne aitoja vai eivät. Tarvitsee vain tunnustella seteliä, katsoa sitä valoa vasten ja kallistella sitä. Niin helppoa on tarkastaa, onko seteli aito. Sitten tarkastellaan kolikoita. Toinen puoli on aina yhteinen, eli kaikkien maiden kolikoissa on Euroopan karttoja. Toisella puolella on maiden omia kuvia, jotka esittävät kuuluisia henkilöitä, rakennuksia tai symboleja. Käytä tietojasi Eurorata-pelissä. Mitä enemmän tiedät euroista, sitä enemmän pisteitä voit saada. Pelaa verkossa osoitteessa www.uudet-euroseteli.eu. Euro. Yhteinen rahamme.